Kroatia. Olicic vähän jähmeällä jalalla tulee tämä ikinuori pelaaja. Boksi sisälle! Pallomaaliin! Oma maali! Näin Marcelo laittaa pallon Brasilian maaliin. Ja tässä kirjoitetaan jalkapallon MM-kisahistoriaa kyllä isolla tussilla. Keskityspallo, joka on täysin vaarattoman näköinen Marcelon jalkaan ja siitä omaan maaliin. Kyllä alkaa surullisella tavalla Brasilian taival tässä MM-turnauksessa. Keskityspallo, sieltä se lähtee Olicin jalasta ja Marcelo jalkoineen, en tiedä mitä Brassi tässä ajattelee, mutta ohjaa pallon verkkoon ja Kroatia johtaa ottelua 1-0. Vielä kerran tuo pallo tulee tässä, ottaa ensin yhden kimmokeen ja sitten Marcelo jalkaan. Pallo tulee niin puskista Marcelolle, hän ei oikeastaan näe, hän yrittää siivota pallon pois ja se osuma on niin kevyt, että se menee suoraan maaliin. Todella yllättävä alku, joka tekee varmaan pelille jatkossa pelkästään hyvää ja nyt Brasilia on kovan paikan edessä.